tässä meinas tulla housuun. Ei, niin hirveesti. Ei, ei. Mitä? Surullisia, surullinen olo, siis haikea olo, koska haikea. Tää oli niin hauska, että tää ois halunnut jatkaa vielä uudestaan. Mut sit kun me ollaan kuitenkin niinku tossa, niin käytiin läpi tää niinku tunnelma ja kaikki. Tää on mieletön kokemus ja tulevaisuudessa tää on avannut jo nyt jo uusia ovia niin paljon eri maihin. Meitä on pyydetty kiertolle moneen maahan ja me ollaan saanut paljon uusia faneja. Tää on oikeastaan just se, mitä me saatiin. Niinku oikeastaan... Onko teillä nyt ihan varmasti tämä tunnelma tämän vai onko tämä hyperaktiivinen tila, joka sitten vaihtuu suruksi, mutta tulee siis me on itketty jo. Me itketty. Kattokaa Sussun naamaa. Niin. Mä sain meikata aika nopeasti. Totta kai kun se lataus purkaantuu ja silleen, niin kun, on niin paljon on niin tähän. 5 kuukautta tähän vaan niin yhteen hetkeen niin pistetty kaikki. Ja sit me oltiin... Jännitys. Me oltiin varauduttu myöskin tähän. Totta kai. Se on niin. Ja mikä meni pienessä? Ei mikään mennyt pieneen. Ei, siis Suomi on pieni maa. Se on semmoinen, että siellä oli paljon Itä-Euroopan maita ja Suomi on pieni maa ja ne ei vaan äänestänyt meitä tarpeeksi. Niin. Siis me ollaan oman esityksen niin tyytyväisiä. 100-prosenttisen tyytyväisiä. Se oli jotain niinku parasta, mitä me ollaan niinku edes harjoituksissa ikinä voitu kuvitellakaan. Me oltiin kaikki silleen, että mä hyppäsin meidän managerin syliin esityksen jälkeen. Siellä päästiin green roomiin silleen, että nyt meni niinku nappiin kaikki. Ja sitten yleisön, niinku se, miten yleisö oli mukana, niin se oli vaan niin mahtavaa. Kaikki taputti mukana. Se riittää meille, kyllä. Koska siis se, että se, jos me saadaan niin hyvää niin kuin palautetta ja niin saman tien niin kuin heti sieltä yleisöltä, niin mitä muuta voi toisaalta toivoa? Tämä on yksi kilpailu eikä elämä lopulta. Lakka. Nimenomaan, lippu liehu edelleen. Ja harjoitusta haitarilla ja kaikkea muuta. Kyllä, kiitos. Kiitos paljon. Hirveen nälkä iske. Tuo biisi on semmoinen, että se vie kaikki energiaa. Hirveen nälkä on sen biisin esityksen jälkeen. Niin laput on tietää, mulle annettu liet, ei toivoa saa, pura unelmaa. Oi, miksi käy näin, menneeseen kanssa sijain, ai laput on tie, kuuntelaa mun vie.